Moi kaikki, tervetuloa uudelle videolle. Tänään on piilosilla haaste. Eli minä ja Mia lasketaan ja tallialueen ulkopuolelle ei saa mennä. Eli minä voin näyttää minne kaikkiin paikkoihin saa mennä. Kahvion, koko tallialue. Ja siis autotallikin lasketaan. Se on tallialuetta. Niin, että kohta kun me mennään tonne noin maneesiin, niin sitten saa mennä piiloihin. Onhan säännöt ymmärretty? On. No niin, hyvä. Me mennään kohta ja katsotaan ekaksi, etteihän täällä mitään semmosia tärkeitä esineitä. Niin, jotka on meidän hommia. Niihin reppuja ei saa kaivaa toiseen reppuja. Kaikki muistaa säännöt. Ollaan kerrottu jo tosi monesti jo. Ellelle. Sitten kaivele sinä. No joo. Ja mennään kohta tonne noin, niin nähdään kohta. No niin, Mia, tuletko? Kohta. No tuuppa. Okei. Miksi mä joutuin aina? No niin, nyt ovet sulkeutuu. Mulla on maailman parhain piilo. Tänne siis. Täällä on kamalan parhaimpi piilopaikka. Ja siis mä aion piiloutua ensin tänne ruokavarastoon. Ja meillä on siis uusi heppari nimeltä Risto. Risto on tossa ja se on täällä pihaa tossa. Jip. No harmi. Aivan sairaan. Aukea. Noniin. Vois kyllä nostaa täältä. Mennään katsomaan seuraavan pari. Mä en tiedä minä aion piiloutua. Justiinsa. Minä peiton paikan. No, ei se haittaa. Mä oon kuten seinälle allerginen. No, tuonne poniin. Mä aion mennä tänne näin poniinkaan. Ja mä aion niin piiloutua tuon pintin taakse. Aion oikeastaan piiloutua. Joo, siis mä aion piiloutua tonne noin talliin ja mulla on siellä maailman parhaan piilo. Niin mä voisin mennä sinne, jos mua ei löydetä sieltä tallista. Eli mä aion mennä niinku jonkun taakse, joka on apua iso. Mä oon sanonut Teemulle, että vois leikata tätä hormikkoa. Aukea. Ai jes. Sain vihdoin. Mä vaikka nyt kattoo ekana tietysti ton ruokavaraston.
koska sinnehän voi kaikki piiloutua. Itse asiassa. Onneksi mä en piiloutunut. Sinne. Vaille ei se olisi löydetty ekana niinkö? Se olisi ollut tavallaan hyvä. Mut nyt katsotaan kuka on isoin heppu. Moro on tietysti kaikkein isoin. Mennään sinne taakse. Oho, mun sormet. Mitä? Ovi. Uru. Anna. No niin, jos mä oon nyt täällä. Tai varmaan tallialueen ulkopuolelta, kun mä menin tuolta tallin taakse. Se on ulkopuolelta. No niin, seuraavaksi mä en tiedä minne mä en mennä. Mut en todellakaan sinne Ristokarina. Muthan löytää heti. Mulla on maailman parhain ajatus. Ja apua. Mä menen tänne autotalliin äkkiä, mut ei ehkä. Mulla on maailman parhain. Ja mä panin ton